Tervehdys kaikille! Ollaan saatu tänään vieraaksi tänne tarjousten markkinapaikkapalvelu Offerilan yksi perustajista, Risto Juntunen. Lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia ja mukava olla täällä. Hienoa, että pääsit paikalle. Kiitos. Hei, puhutaan tänään siitä, miten vaikeat haasteet ja vaikeat ajat nostaa johtajuuden ihmisissä esiin. Sulla on omakohtaista kokemusta siitä viime syksyltä lähimpänä, että miten niin sanotusti piip osuu tuulettimeen. Sä olit vuosi sitten Groupon-nimisen yrityksen maajohtajana ja saitte hyvin yllättäen tiedon aika lailla vuosi sitten siitä, että kaikki toiminnot Suomessa lopetetaan välittömästi. Eli emoyhtiö Amerikasta ilmoittaa tämmöisen ja tulee niin kuin seinä vastaan. Minkälaisia ajatuksia sulla oli mielessä, kun sait tämän tiedon ja miten sä onnistuit kääntämään tämmöisen niin kuin murehtimisen ja harmituksen rakentavaksi tekemiseksi? Joo, ei ole mikään semmoinen niin kuin ihan kevyt aihe, mutta tosiaan niin kuin sanoit, niin toi tieto tuli aika lailla yllättäen ja puskista ja se oli totta kai shokki mulle sekä kaikille meidän työntekijöille. Meitä oli silloin noin 40 tekemässä ja tavallaan aika pitkä aika oltu tavallaan yhdessä sillä työporukalla ja se oli iso shokki kaikille. Me tuli niin tavallaan yhtäkkiä. Ja tavallaan, jos miettii, miten me oltiin toimittu siihen asti, niin hirveä drive päällä ja tavallaan semmoinen kumminkin kova tekemisen meininki ja tehtiin kumminkin hyvää tulosta, niin siinä mielessä oli shokki. Ja jos tavallaan mietin, mitä mä ajattelin sillä hetkellä, niin mulla totta kai eka tuli mieleen se, että kun näki koko sen porukan siinä, jotka teki töitä, että tavallaan semmoisessa kriisitilanteessa niin tavallaan ihmisiä joutuu niin kuin lopettamaan työnsä. Niin kyllä. Ja se oli käsittämätön fiilis, koska niin kuin vielä aiempina päivinä niin työn touhu oli tosi kova ja semmoinen kunnon härdelli. Ja sitten se yhtäkkiä lakkaa niin kuin seinään. Niin kyllä se kävi paljon erilaisia miettiä mielessä. Voin kuvitella. Että oli se jotenkin niin jotenkin samaan aikaan tosi niin kuin haastava, semmoinen niin kuin oikeasti iso kriisi, mutta samaan aikaan tosi tavallaan semmoinen niin uskomaton fiilis, että voiko näin käydä. Joo. Ja tuli sekin koettua sitten siinä. Mutta tosiaan niin kävi, ja jos mietin tavallaan sitä, että miten sillä hetkellä niin sai tavallaan niin kuin kumminkin jotenkin itsestään irti ja niin poispäin, ja myöskin tavallaan jotenkin sitä porukkaa ymmärtämään se tilanne, niin oli mun mielestä se, että sitä asiasta puhuttiin avoimesti ja sitä keskusteltiin niin kuin tosi avoimesti, että tavoitteena oli jotenkin saada, mä jotenkin heti ajattelin, että tavoite mulla on saada ne ihmiset ymmärtämään, että ei millään tavalla niiden vika, että ei ole niin kuin kenenkään meidän vika, ei mä en syytä itteeni, en tavallaan ketään työntekijöitä, eikä hekään ei tavallaan syytä itteensä, vaan saada ymmärtämään se, että business on tämmöistä, että joskus käy näin ja varsinkin kun ollaan tämmöisen niin kuin ison globaalin yrityksen tavallaan yksi maista, kyllä. Niin tavallaan se päätös ei millään tavalla meidän. Joo. Ja saada se tavallaan niin kuin se viesti niille työntekijöille ja jotenkin niin kuin se, mikä oli tosi jotenkin, niin, tai mikä siinä onnistui ihan hyvin, niin oli se jotenkin tuntui, että niin kuin porukka tiivistyi. Ja mä huomasin sen, että mitä avoimempi sitä asiasta oli ja mitä enemmän sitä keskusteli kaikkien ihmisten kanssa, niin sitä tiiviimmäksi tavallaan se porukka tuli. Mm. Ja lopputulos oli se, että okei, kaikillahan oli tietyllä tavalla huono fiilis. Sehän aina kun menettää työpaikan, niin se on tosi huono fiilis. Mutta mä uskon, että minkä mä huomasin oli se, että aika monella oli kumminkin semmoinen, että ei vitsi, että näin kävi, että tästä nyt vaan pitää lähteä eteenpäin. Juuri näin. Että tavallaan koitin saada semmoista fiilistä kaikille. Totta kai se piti eka itse käsitellä, mutta semmoista fiilistä kaikille, että hei, näin kävi, että mennään eteenpäin. Et nyt ei auta jäädä tavallaan niin kuin liikaa miettiä tätä, koska tämä ei ole mun syy. Yep. Et nyt vaan niin kuin, ruvetaan miettimään uutta. Juuri näin. Ja sitten oikeastaan niin voisi sanoakin näin, että miten se omalla kohdalla oli, niin Miksi mä lähdin tavallaan saman tien tavallaan miettimään, että voisiko tämmöinen liiketoiminta onnistua vielä, voisiko tämän tehdä itse,
niin tota, siihen tavallaan raivasi semmoista asiat. Ensinnäkin niin kuin työntekijät sanoivat, että hei, eiköhän tämä tehdä itse. Että tämä on niin mukavaa ollut. Tää on niin kuin, meillä on ollut niin hyvä porukka, tämä on niin mukavaa ollut. Ja samaan aikaan meidän yhteistyökumppanit, yritykset, mikä on niin kuin ehkä mun mielestä semmoinen iso asia. Ja missä tavallaan myöskin tavallaan jotenkin oli semmoisia onnistumisen tunteita, oli se, että suuri osa meidän yhteistyökumppaneista ihmetteli totta kai sama asia, että miksi tämä loppui. Mutta samaan aikaan moni kannusti, että hei, tehkää toi itse. Tämä on niin hyvin toiminut. Ja tavallaan totta kai samaan aikaan, kun sitä itse käsittelee sitä kriisiä, niin samaan aikaan vahvistui vaan se fiilis siitä, että kyllähän tämä on pakko tehdä itse. Koska niin kuin työntekijät haluaa ja meillä oli hirveä määrä kuluttajia, mitkä tilasi päivittäin meidän tuotteita. Ja samaan aikaan myöskin niin kuin nämä yhteistyöyritykset haluaa. Että tavallaan niin kuin se oli kumminkin niin jotenkin semmoista hyvää tekemistä kuluttajien, työntekijöiden ja yritysten suuntaan. Että siitä oli tavallaan niin kuin helppo, tai ei koskaan helppo, mutta helpompi lähteä rakentamaan sitä uutta. Juuri näin. Eli ympärillä olevilta niin kuin työntekijöiltä ja asiakkaalta tuli niin kuin tosi kova kannustava viesti, että hei, ei muuta kuin niin kuin tehkää itse ja jatkakaa. Ja tavallaan jos miettii vielä, niin kuin, se mikä vahvisti sitä tavallaan omaa päätöstä oli se, että kun toi oli kumminkin niin iso toimija sekä Suomesta maailmalla, niin se lopetti yllättäen, niin tavallaan hirveä määrä kuluttajia, mitkä tilas meiltä vielä niin kuin ihan muutamia viikkoja sitten paljon eri lahjakortteja sun muita, niin tavallaan yhtäkkiä semmoinen yritys häviää. Niin tavallaan tuli se, että kyllä mä haluan ton aukon paikata jollakin tavalla. Siinä on myös semmoinen hyvä bisnesrako. Joo, kyllä. Kyllähän se, niin kuin, se oli yksi tärkeimmistä asioista totta kai, että siellä on mahdollista tehdä tervettä bisnestä ja niin kuin hyvää liiketoimintaa. Kyllä. Ja tähän vielä niin kuin katsojille tiedoksi, että 4 kuukautta myöhemmin tästä hetkestä, kun tämä ilmoitus oli tullut, niin oli jo luovittu kasaan Offerilla niminen yritys ja oli laitettu julkinen tiedote, että homma jatkuu hyvin pian. Kauan sulla kesti tästä, kun sä sait alun perin tämän tiedon, niin itsellä tavallaan se vaihe, nyt mä voin puhua väkisinkin, että se ei montaa päivää tai jopa tuntia kestänyt se sun semmoinen niin kuin synkkä vaihe, vaan sä rupesit heti niin kuin rakentaa tota ajatuksia uudelleen ja tekee jotakin, mistä on hyötyä. Niin, siis kyllä se niin kuin tietyllä tavalla taustalla oli se, mä uskon, että aina on semmoinen tietty harmitus. Mä jotenkin pyrin käsittelemään sen sillä tavalla, että mä en voi vaikuttaa siihen eiliseen enää. Että se on niin kuin ollut tämä mennyttä. Totta kai itsellä auttoi se erityisesti, koska aikaisemmin vuosi takaperin on ollut vähän vastaavassa tilanteessa. Niin semmoista samantyyppistä asiaa oli tavallaan käsitellyt kerran. Niin oli helpompi tavallaan henkilökohtaisesti lähteä tavallaan miettimään sitä, että okei, mä en pysty palaamaan siihen eiliseen. Mä en pysty tavallaan tekemään mitään, mikä toisen tavallaan sen toiminnan takas. Se on päätös siellä Jenkeissä tapahtunut ja that's it. Kyllä. Jotenkin niin kuin, kyllä se aika nopeasti lähti siitä. Ja kokoonnuttiin työntekijöiden kanssa, että hei, että olisiko tässä aineesta? Onko meistä tähän hommaa? Onko meistä niin kuin oikeasti tekemään tämä uudestaan? Ja niin kuin mä sanoin äsken, niin sitä tavallaan kannustus tuli partnereiden tai näin yritysten suunnalta ja kuluttajien suunnalta sekä niin kuin työntekijän suunnalta, niin kyllä se koko ajan vahvisi sitä fiilistä, että hei, nyt tehdään tämä uudestaan, että ei enää harmitella, vaan lähdetään eteenpäin ja tehdään kahta isommin tämä homma. Juuri näin. Ja hyvin on tähän asti sujunut, että homma on lähtenyt just niin hyvin käyntiin kuin olisi voinut toivoa. Kyllä se on mennyt pitkälle suunnitelmien mukaan ja totta kai ensinnäkin tosi kiitollinen siitä, että niin kuin homma on mennyt niin hyvin. Ja mä uskon tavallaan, että syy, minkä takia se on lähtenyt ihan hyvin eteenpäin, on se, että me ollaan pyritty koko ajan siihen, että me tuotaisiin oikeasti niin kuin lisäarvoa yrityksille, kuluttajille. Ja tavallaan se kolmio, että tavallaan me yritykset ja meidän kuluttajat niin toimitaan yhdessä sillä tavalla, että kaikki hyötyy. Mä uskon, että se on se avain siihen, että homma lähtee hyvin liikenteeseen. Totta kai se, että niinku Groupon jätti kumminkin niin ison tyhjiön siihen, totta kai on se yksi iso driveri, että kumminkin kuluttajat oli niin paljon ostaneet ja käyttäneet palvelua, niin pyrittiin tekemään vaan ihan samantyyppinen ja totta kai niinku entistä parempi palvelu. Niin kyllä ne kuluttajat sitä koko ajan enemmän löytää. Jep, kyllä. Ja tavallaan niinku jos miettii niin yritysten kannalta, niin oli hirveä määrä, niin kuin puhutaan sadoista yrityksistä, ketkä niin kuin heti halusi tehdä meidän kanssa niin kuin kampanjoita. Ja se oli kyllä mukava huomata, koska niin kuin jossakin oli meidän porukka onnistunut. Jep. Ja tavallaan aika isostikin, että oli niin kuin tunkua
enemmänkin tehdä kampanjat meidän kanssa heti alusta lähtien. Mm. Niin, ei, markkina oli niin kuin olemassa ja niin kuin tiesi teille, että tämä oli niin kuin tosi helppo lähteä jatkamaan siitä. Ja selkeästi niin kuin se meidän tyyppinen palvelu oli aikaisemmin toiminut yrittäjille, mikä oli kiva huomata, että he halusivat niin kuin nimenomaan, että nyt tehdään tämä uudestaan, tämä kampanja teidän kanssa ja niin poispäin. Jotakin oltiin tehty hyvin aikaisemmin, että tilanne oli tämä. Kyllä. Voisi jopa sanoa, että nyt vuosi myöhemmin tilanne on jopa paljon parempi kaikkien kannalta kuin silloin aikaisemmin. Eli asioilla on tapana kääntyä parhain päin. Tämä niin kuin todellakin on itsestä kiinni. Niin, osoittanut sen niin kuin omalla tekemisellä. Kyllä, kyllä. Siis ensinnäkin siihen tarvitaan hirveän määrä intohimoa, että sä lähdet tuommoista rakentamaan uudestaan. Ja mä uskon, että se intohimo näkyy meidän porukassa ja meidän tekemisessä. Mä uskon, että se on niinku ehkä se suurin tekijä siinä, että miksi tavallaan niinku homma menee niin kuin menee. Että tehdään niinku nöyrästi, hirveällä intohimolla, ja mä uskon, että ilman niitä asioita niin ei se homma menisi eteenpäin. Kyllä. Mitä neuvoja sä antaisit ihmiselle, joka on menettänyt työpaikkansa tai jonka yritys on mennyt syystä tai toisesta nurin tai on muuten vaikeat ajat elämässä, niin minkälaisia neuvoja sä antaisit tällaiselle ihmiselle, joka elää tällä hetkellä semmoisia aikoja? Niin, tosi tavallaan niin kuin aina henkilökohtaisia asioita, minne kukakin käsittelee noita asioita, mutta itsellä kun on muutama vastaan tyyppinen NS-kriisi ollut, niin kyllä mä oon aina yrittänyt tavallaan miettiä sen asian niin, että mä en syyllistäisi itseäni sen asiassa liikaa. Et jos vaikka menee niinku yrityskonkurssiin tai just saa vaikka niinku irti semmoisen lapun kouraan, niin ei ne, totta kai joskus, mutta ei ne aina johdu välttämättä sinusta. Ja harvemmin johtuu susta. Et on niin paljon vaikuttajia ympärillä. Jotenkin miettiä niitä tavallaan realiteetteja, että okei, mä en pystynyt vaikuttaa tähän päätökseen ihan hirveästi. Niin jotenkin miettiä, että mikä on se, mitä... Se on myös hyvä hetki monesti miettiä, niin kuin mullakin viime marraskuussa. Että mitä mä nyt haluan tehdä oikeasti. Että tavallaan kun hetkellisesti tavallaan niin kuin hävisi se pohja, että mä eilen vielä tein tätä hommaa, niin myös hyvä tilanne miettiä hetki, että mitä mä oikeasti haluan tehdä. Koska mun mielestä niin kuin jotenkin työtä kun tehdään niin paljon elämän aikana, niin kyllä se pitää olla hirveä määrä intohimoa, että sitä saa tehdä täysillä. Ja tavallaan jotenkin löytää se oma juttu, että hei, että mitä mä lähden tekemään seuraavaksi. Ja sitten oikeasti lähtee keskittymään siihen, vaikka kuinka paljon harmittaa se menneet, mutta koittaa käyttää se kaikki energia ja fokus siihen uuteen. Ja mä oon ihan varma siitä että jos se oikeasti niin kun intohimolla lähtee vaikka etsimään uutta työpaikkaa, just semmoista, niin kun, mitä mä haluan tehdä, niin kyllä se jossakin vaiheessa löytyy. Ei se välttämättä löydy heti sieltä, mutta jos mulla on selkeä kirkas idea siitä, että mä haluan tehdä ton tyyppistä työtä ja mahdollisesti myöskin ehkä kouluttaa itsensä pikkasen siihen suuntaan, niin kyllä se löytyy sieltä. Kyllä. Ja yleensä muutenkin tämmöisissä kriiseissä oli se sitten tämä tilanne tai mikä muu tahansa, niin jotenkin niin kun fokusoida se oma energia oikeaan suuntaan. Se ei ole helppoa sillä hetkellä, koska on niin kun tavallaan haastava tilanne. Mutta pyrki käsittelemään just niitä asioita omassa päässä niin, että eilistä ei ole enää, että nyt vaan keskitytään tulevaan ja entistä koemmin eteenpäin. Kyllä. Et se on monesti helpommin sanottu kuin tehty, mutta kyllä mä itse pyrin ajattelemaan niin koko aika, että tavallaan ne, mitä mä oon tehnyt eilen, niin ei pysty vaikuttaa ja se vaan, mitä mä teen nyt ja tästä eteenpäin. Niin. Kyllä. Hyvin järkeenkäyvä ohjenuora niin. Elämään. On se niinku helppo nimenomaan tälleen sanoa. Mutta kyllä myös mietin tavallaan niitä aikaisempia omia tavallaan niin kuin vastoinkäymisiä tämän ympärillä, niin vähän niin kuin sama kuin yrityksellä on tietynlainen visio ja strategia, mitä sinne mennään, niin kyllä mä aina pyrkinyt itse luomaan semmoisen selkeän kirkkaan kuvan, missä mä haluan olla esimerkiksi vuoden tai kahden tai viiden vuoden päästä. Tosi selkeän. Ja sitten tavallaan se polku sinne, että miten mulla olisi mahdollista sinne päästä. Juuri näin. Sitten lähtee vaan oikeasti niin kuin tietyllä kurjalaisesti. Niin kuin pyrkimään sinne. Kyllä. Et itsellä on toiminut. Kyllä, ja varmasti monella muullakin. Tässä puhutaan nyt paljon, niin kuin, tämähän on johtajuutta. Kaikki, mitä sä puhut tuosta, tässä niin kuin on johtajuutta. Ja mä itse uskon näin, että jokainen meistä voi olla johtaja, ja se ei todellakaan niin kuin vaadi, eikä edellytä, eikä suinkaan edes tarkoita titteliä,
jotain tiettyä koulutusta tai tutkintoa tai annettua roolia, vaan mä itse uskon, että johtajuus syntyy sisältäpäin ja se niin kuin jokainen meistä vaan hokaa sen asian, että hei, niin kuin vastaus on peilissä. Mikä sun mielestä tekee hyvän johtajan? Kyllä se, niin kuin, se on aika iso kokonaisjuttu, mitä mä sitä itse ajattelen, mutta kyllä mä mietin tavallaan, minkälaisia omia tavallaan esimiehiä on ollut joskus, mitkä on jäänyt oikeasti hyvin mieleen, niin kyllä ne on ollut semmoisia, mitkä on niin kuin valmiit tekemään työntekijän eteen niin kuin oikeasti todella paljon, jotta se työntekijä menestyisi. Koska jos työntekijä menestyy, niin silloin monesti niin yritys menestyy. Kyllä. Ja tavallaan kyllä mä niin kuin korostasin muutamia asioita, esimerkiksi esimerkin näyttäminen. Että jos mä niin kuin, esimerkiksi itse mulla on vaikka työntekijä, keneltä palkkaan ja tavallaan haluan, että hän tekee jotakin, niin kyllä mä haluan, tai mä itseltäni vaadin, että mä etukäteen tiedän ihan tarkkaan, että mitä sen työntekijän pitäisi tehdä, ja mä itse osaan tehdä sen työn, jos on mun niin kuin, aina suora-alainen. Koska silloin mä pystyn myöskin tietyllä tavalla vaatimaan. Jos mä en tiedä, mitä se työntekijä tekee, niin tavallaan, ja mitä sen pitäisi tehdä, niin mun on aika vaikea vaatia mitään, kautta auttaa mitään, auttaa sitä henkilöä. Et esimerkin näyttäminen aina, että johtajan pitää aina, oli mikä tilanne tahansa, niin keksiä tavallaan olla ratkaisukeskeinen, viedä sitä yritystä kautta, sitä tiimiä kautta, sitä henkilöä eteenpäin, tavallaan toisella. Ja toinen, mitä mä korostan tosi paljon, on auttaminen. Mun tavallaan oma tavallaan niin kuin johtamisen ideologia on se, että mä pyrin aina auttamaan työntekijöitä niin paljon kuin mahdollista. Koska varsinkin tässä tapauksessa, kun ollaan offerilla, niin ne työntekijät oikeasti työskentelee tavallaan minun yritykselle. Niin mä pyrin auttamaan niitä niin paljon kuin mahdollista, ihan joka ikisessä asiassa. Mä olen valmis tavallaan, ja mä ajattelinkin niin, että ne on tietyllä tavalla mun yläpuolella. Mun tehtävä on saada se ihminen tekemään parhaansa joka ikinen päivä. Kun se tekee parhaansa joka ikinen päivä, niin myös yritys voi hyvin. Juuri näin. Ja jos mä saan kaikki työntekijät tekemään parhaansa joka ikinen päivä, sitten että mä autan niitä, mä niin kuin näytän esimerkkiä, niin mä uskon, että se tulee hyvä lopputulos. Et kyllä auttaminen, esimerkin näyttäminen ja myöskin se, että sä itse osaat tavallaan esimerkiksi tässä tapauksessa työntekijän työtehtävät, niin on semmoisia juttuja, että sit sä pystyt myös pikkasen vaatimaan ja niin poispäin. Sitten yksi asia, mä otan vielä ihan tärkeäksi tähän, mun mielestä keskustelu ja kuunteleminen on semmoinen, että kyllä johtajan, oli tilanne mikä tahansa, niin kyllä sun pitää kuunnella, mitä sun työntekijällä asiaa, ja oikeasti oli he sitten ihan mikä tahansa asia. Mä oon itse ajatellut sen niin, että oli se työhön liittyvä asia tai tavallaan niin kuin siviilielämään liittyvä asia, niin mä haluan aina kuunnella, koska mitä enemmän mä saan sitä työntekijän taakkaa purettua, sitä, että sillä ei niin kuin, sillä oikeasti helpompi olla, sitä paremmin se työntekijä toimii työssä. Että kyllä kuuntelu ja keskustelu on mielestäni yksi niin kuin, kans tärkeimpiä asioita johtajassa, että osaa oikeasti kuunnella työntekijää ja ihmisiä muutenkin. Kyllä. Voisiko kiteyttää loppuun, että johtaminen on palveluammatti? On, ihan täysin. Hei, Risto Juntunen, tuhannet kiitokset, mahtavasti kiitoksia. Pääsit paikalle. Kiitoksia. Ei muuta kuin tsemppiä ja menestystä. Ilo on mun puolella. Kiitos.